Ja niitä on tosiaan yritetty nyt kaikin keinoin. On varmaan puoli tuntia kierrätetty nestettä siellä ja yritetty, mutta ei onnistu. Eli mä nyt tyhjäsin tämän jarrunestesäiliön tästä jo osakseen. Ja nyt sitten pitäisi ottaa tämä irti, sillä mä epäilen, että täällä on varmaan sitten vikaa itse pää ja pääsylinterissä. Eli nyt sitten aloitetaan ottamaan tuota irti ja toivotaan, että vika löytyisi sieltä. Elikkäs, niin kuin näkyy, niin nyt on otettu tää jarrupääsylinteri irti. Ja tosiaan täällä näkyy olevan aika paljon ruostetta, että täältä on ilmeisesti jarruneste vuotanut. Ja ennen kuin mä aloin irrottamaan, niin täällä näkyy jo liitoskohdan alapuolella näkyy muutama pisko jarrunestettä. Ja niin kuin näkyy, niin se on tosta jo aika ruostunut alapuolelta, että se on ilmeisesti jonkun aikaa jo sieltä vuotanut. Joten nyt aletaan sitten tätä jarrupääsylinteriä täältä päästä purkamaan ja katsomaan, että onko se vika mahdollisesti siellä, että onko sieltä sitten tiivistekumi mennyt hajalle. Ja siinä nyt olisi sitten jarrupääsylinteri purettuna. Toinen tosiaan lähti näistä jousista ihan sillä, että otti tämän sokan täältä pois. Ja toinen sitten taaempi, niin se lähti kun irrotti tuota, tai ruuvasi tuota ruuvia vähän sen, niin se tuli sieltä pois. Ja tämä nyt sitten, mikä tuli täältä päästä, mikä näytti vuotavan, niin täällä tämä tiiviste näyttää ihan vähän perustuneelta tähän kameraan. Se nyt ei välttämättä tarkennu ihan täysin, mutta kumminkin se näytti vuotavan sieltä. Eli tänne nyt tilaillaan sitten uusi tiivistesarja. Ja sen jälkeen pistetään uusien tiivisteiden kanssa tämä jarrupääsylinteri kasaan. Ja sitten toivotaan, että jarrut ilmaantuisi. Ja siinä on sitten tämän pääjarrusylinterin tämä korjaussarja. Joka tosiaan näkyy tuossa viikonloppuna, kun availtiin sitä uutta osapakettia. Niin se on nyt täällä sitten nämä kaikki uudet kumit tänne. Ja nämä olisi nyt tarkoitus sitten vaihtaa tähän. Ja täältä tosiaan löytyy myös tämä sokka, vaikka se on ihan ehjä tossa. Niin nyt aletaan sitten vaihtamaan näitä kaikkia kumeja tänne jousiin tai mäntiin, miten niitä haluaa kutsua. Niin nämä vaihdetaan nyt tänne ja sitten sen jälkeen pistetään tuo kunnostettu jarrupääsylinteri kiinni. Ja sen jälkeen sitten toivotaan, että ne jarrut ilmaantuisi, koska viime kerrallahan se jäi ihan tästä näin paitsi, että jarrupääsylinteri vuoti nestettä ulos, niin jarrut ei sitten ilmaantunut. Mutta nämä nyt vaihdetaan nämä uudet tiivistekumit tänne ja sen jälkeen sitten yritetään jarruja ilmaista uudestaan.
Joo, tosiaan nyt sain siis tuon sokan tonne asennettua tonne pääsylinteriin kiinni. Tähän pisti tämän kiinni ensin ja painoin tuota sitten tonne sisäänpäin ja sain sen sokan tänne puristettua kiinni. Mutta tosiaan nyt tässä pääsylinterissä on kaikki kiinni ja kaikki uusittu. Ja tosiaan nyt tätä saisi sitten alkaa kiinnittelemään tonne autoon päin, joten kiinnitetään tää autoon ja sen jälkeen sitten kokeillaan ilmata jarruja uudestaan. Okei, eli nyt on sitten saatu tämä jarrupääsylinteri tänne kiinni ja siellä on uudet nesteet niin kuin näkyy. Ja tosiaan yritettiin niitä ilmata ja tosiaan kävi niin kuin odotettiinkin. Eli tällä kertaa saatiin sitten kaikki jarrut ilmattua ja kaikki jarrut nyt ottaa ja jarrupoljin on hyvä tuntunen. Sitä voidaan täältä kokeilla, mutta niin kuin näkyy, niin se on nyt tämmönen jarrupoljin tuntunenkin, eli tommonen. Ei ole enää sellainen, että vajoaa pohjaa. Mutta nyt on tosiaan paljon hommia saatu jo tehtyä. Ja nyt enää pääasiassa pitää tehdä näitä kaikenlaisia erilaisia korihommia. Mutta näiden hommien parissa sitten jatketaan ensi kerralla. Ja se on siihen asti, moi moi! Pistosaha.